No niin, moikka ihanat ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään ollaankin tämmösen sitten videon parissa. Mä tein mulle äsken pumpkin spice latten kurpitsamukiin. Ja tää on maailman parasta. Mä laitan teille tähän sen reseptin, niin voitte kokeilla itekin. Mutta ottakaa jotain ihanaa juotavaa, snackseja, kynttilät päälle ja viltin alle ja aloitetaan. Elikkä tosiaan, yksi teistä mun seuraajista kommentoi mun syksyn vlogiin, että olisi ihana saada mut sellainen video, missä olisi vinkkejä paikoista, jossa voisi käydä syksyllä. Ja mä oon aika semmonen, no ensinnäkin aloitetaan siitä, että mä oon tosi sesonki-ihminen. Mä tykkään tosi paljon fiilistellä eri sesonkeja ja kaikkea, mitä niiden mukana tulee. Mut syksy ja joulu on semmoset ihan lempparit. Niin mun videoilla on aika paljon näkynyt kaikkia erilaisia paikkoja. Oli ne sitten liikkeitä tai ihan vaan tämmöisiä tunnelmallisia paikkoja. Tai kahviloita tai tällaisia putiikkeja. Niin tää oli siis niin superhyvä idea koota ne kaikki yhteen paikkaan teille. Ja mun mielestä olisi ihanaa, että kertokaa teidän kaikki vinkit myös, niin tonne kommenttiboksiin, niin pystytään jakaa sitä tietoa sitten kaikille muillekin sitä kautta. Saadaan varmasti ihana lista aikaiseksi. Ja mä jaan näitä mun Instagramissa sitten ihan listan muodossa myöhemmin. Mutta mä oon koonnut nyt kaikki teidän laittamat vinkit tähän mennessä Instaan. Ja mitä mulla on itselläni, niin mun vihkoseen. Ja nyt lähdetään käymään sitten näitä paikkapaikalta läpi. Ja aloitetaan tällaisista tunnelmallisista paikoista. Ja ihan ensimmäisenä te seuraajat varmasti tiedättekin jo mitä on tulossa, mutta Koiramäen pajutalli on yksi mun lempparipaikoista. Ihan oikeastaan ympäri vuoden, mutta ensisijaisesti näin syksyllä ja jouluna. Eli Koiramäen pajutalli on semmonen aivan ihana miljöö, jossa on vanhoja tällaisia navettarakennuksia. Ja yhdessä rakennuksessa on, se on tavallaan tää päärakennus, sieltä löytyy kahvila sekä sitten kaikki aivan ihania sisustustuotteita. Sitten siinä pihalla on kanilaa, siellä on possujakin, lampaita ja mitäs muuta. Mutta kaikki tällaisia kotieläimiä ja sitten siellä on sitä putiikkia on monissa eri rakennuksissa myös. Siellä on ihania semmosia risupalloja ja puutarha sisustusta muutenkin. Ja sitten, kun sä meet sitä miljöötä sinne, siellä on semmoinen pieni metsä, niin sinne on tehty lapsille aivan ihania pelejä. Siellä on kävynheittoa, semmoisiin punottuihin risukoreihin. Ja sitten siellä on aivan ihana tämmöinen peikkometsä, missä on sellaisia pieniä taloja somistettu sitten aivan ihaniksi. Siellä on muun muassa joku kaninpostitoimisto ja tämmöisiä, mutta siis se on niin tunnelmallinen paikka, sydäntä ja sielua lämmittävää, että ehdottomasti suosittelen käymään siellä. Oli sitten lapsia tai ei, että mä rakastan ihan vaan käydä siellä ihastelemassa ja välillä ystävien kanssa kahvittelemassa. Mut se on ihan ykkös tämmönen must visit paikka. Sitten tokana vähän samalla teemalla niin tämmönen kuin Haltialan eläintila. Eli tää sijaitsee Vantaalla ja toi Koiramäen pajutalli sijaitsee siis Tuusulassa. Että nämä on kaikki Uudellamaalla, mitä mä mainitsen tässä nyt. Ja tosiaan Haltialan eläintila, niin siellä on, mä oon ollut siellä itse asiassa tämmönen fun fact tähän väliin, niin kesätöissä nuorempana, niin semmosessa kioskissa, mikä sijaitsi siellä, mä en tiedä onko sitä enää. Mä en oo itse nyt käynyt siellä muutamaan vuoteen, mutta se on aivan ihana paikka. Eli siellä on kans kaikkia maatilan eläimiä, samanlaisia vähän tämmösiä vanhoja navettarakennuksia, sekä sitten siellä on tämmönen ravintola Vanha Pehtoori, mistä saa aivan superhyviä kaikkia lankkuperunoita ja muita herkkuja, niin siellä suosittelen ehdottomasti käymään. Sitten mä halusin mainita ihan ylipäänsä vaan metsäretket. Siis vaikka sä et sienestäis tai marjastais, niin siis metsäretket syksyisin varsinkin niin on jotain niin taian omasta, varsinkin tää oikeastaan nyt lokakuu. On sitä ihaninta, kun on vaihtunut kaikki sävyt puissa. Ja parasta on, jos paistaa vielä aurinko ja sitten ne lehdet hiljalleen putoilee sieltä puista, niin se on oikeasti niin taianomasta. Niin ehdottomasti, jos ei keksi mitään muuta tekemistä, niin metsäretkelle, luettaa vaikka eväät mukaan. Ja mä haluaisin, mulla on bucket listillä tänä vuonna toteuttaa semmonen syksypiknik,
niin mun mielestä se kuulostaa aivan ihanalta. Niin suosittelen teille kokeilemaan. Me käytiin muun muassa Sipoonkorvessa, otettiin eväät sinne. Siellä on semmoinen ihan notskipaikkakin, missä voi paistaa makkaraa tai muuta ja tunnelmoida. Ja sitten, tää on semmoinen paikka, missä mä en oo itsekään käynyt, mutta on ollut mun listalla ties kuinka kauan. Eli Alpakkatila. Ja mä en edes tiennyt, että Suomessa on tämmönen. Mutta tosiaan, mä laitan tähän jotain kuvia, jos en mä oon ite käynyt just siellä paikassa, niin laitan jotain kuvia. Ja sitten tarkat tiedot tonne infoboksiin, että missä on osoitteet ja mistä saa lisätietoa. Mutta siis siellä on alpakoita. Mä seuraan niitä Instassa, on pitkään jo seurannut. Ja on pieniä alpakoita ja sitten ihan tämmösiä täyskasvusia. Ja siis ne on vaan mun mielestä maailman sulosimpia eläimiä. Niin mä en malta odottaa. Mä ajattelin viedä mun kummitytön sinne tänä vuonna. Niin siellä ehdottomasti kans kannattaa käydä. Sitten, siis tää on ihan uskomatonta, miten mulla on mennyt tämmönen ohi, mutta siis Salossa järjestetään tämmöset kurpitsaviikot. Mä en tiedä monta vuotta nää on järjestetty, mutta tosiaan mä sain niistä selvää vasta tänä vuonna, kun googlettelin näitä kaikkia paikkoja. Ja ne on ilmeisesti alkaa nyt ensi viikonloppuna. Ei hetkinen, ei nyt, vaan sitten. Se oli mun mielestä 14.10. Mä laitan tarkat tiedot tosiaan tuohon alas. Niin sinne on 1,5 tuntia meiltä ajomatkaa, mutta mä haluaisin ehdottomasti päästä sinne. Katsotaan, jos vaan osuu semmonen vapaa viikonloppu, niin siellä on kuulemma kaikkia myynnissä, kaikki ihania käsitöitä. Ja sit siellä on semmonen iso pelto, minne laitetaan, oliko se joku 1200 kurpitsalyhtyä valoineen. Ja siis mä voin vaan kuvitella, mä katsoin jotain kuvia, se näytti aivan ihanalle paikalle. Niin suosittelen sitä paikkaa kans ehdottomasti. Tosiaan mä en oo ite vielä käynyt siellä, mutta I am coming. Jos ei tänä vuonna, niin viimeistään ensi vuonna sitten. Sitten ihan yksi teistä mainitsi tällaisen, mikä nyt ei ole Uudellamaalla, mutta tosiaan Tampereella. Elikkä tämmönen kuin Tallipiha. Ja mä itse asiassa seuraan heitäkin Instassa. Mä en ole vaan itse päässyt sielläkään käymään vielä. Mutta ehkäpä tänä vuonna toivottavasti. Mut siellä on kans tällaisia vanhempia rakennuksia, missä on sisustuspuoti. Sitten on kai semmoinen suklaapuoti ja siellä järjestetään myös kaikkia tapahtumia, niin ehdottomasti kannattaa tsekata tämä paikka. Mä laitan niiden sivut tuohon kanssa alas. Ja sitten tämmöisiä ihan muita yleisiä, niin kannattaa googletella syksyn alussa. Nyt on ehkä jo vähän liian myöhäistä tähän, mutta me käytiin semmoisissa sadonkorjuumarkkinoissa Sipoossa. Se oli, oliko se Liljedaalin tila tai joku tämmöinen. Mutta laitan tarkat tiedot tosiaan taas tuohon alas. Mutta niitä järjestetään vaikka missä. Mä kattelin just tuosta Googlesta, niin kannattaa vaikka syyskuun alussa googlettaa aina, että sadonkorjuumarkkinat tai sitten sadonkorjuutapahtumat. Ja vinkkinä, Porvoossa järjestetään tämmöiset syysmarkkinat nyt ensi viikonloppuna. Toivottavasti mä kerkeen saada tämän videon teille, mutta tosiaan 5.10. mun mielestä alkoi ne. Niin sinne ehdottomasti mä haluaisin kanssa mennä. Sitten otetaan tällaisia liikkeitä, missä mun mielestä kannattaisi käydä, missä on ihania syksyisiä sisustusjuttuja. Ja tämä ei olisi mun video, jos sen mainostaisi omaa yritystä. Eli tosiaan mulla on pienyritys. Jos et aikaisemmin ole tavannut mua, niin mä oon Nella. Mä tosiaan kehitin tuossa koronavuonna, kun mulla loppui työt, niin tämmöisen yrityksen kuin Sweet Creations. Ja tässä on ilmielävänä yksi meidän kynttilöistä, mutta tosiaan tuoksutuotteita me valmistetaan. Eli on tuoksuraikastimia, tuoksukynttilöitä, pahapaloja, mutta meidän verkkosivut on www.sweetcreations.com.com. Niin sinne ehdottomasti shoppailemaan ihania pumpkin spice ja vanilla pumpkin, toasted marshmallows tai omenapiirakan tuoksuisia kynttilöitä. Niin kannattaa tukea pienyrityksiä ylipäänsä. Mä aina itse yritän suosia kaikissa asioissa pienyrityksiä ja muutenkin paikallista. Sitten samaan teemaan Järvenpäähän auke sinne, missä on Prisma, niin tämmönen aivan ihana sisustusliike kuin Anna's Home Collection. Ja muun muassa sieltä mä ostin sen semmosen keräämisen kurpitsan. Siellä on aivan ihania sisustusjuttuja, niin kannattaa käydä. Ja sitten viimeisimpänä, mutta ei todellakaan vähäisimpänä, niin Tuomarinkylän kartano.
Me itse asiassa käytiinkin siellä mun viime vlogilla, muistaakseni. Niin siellä on Vaipias Outlet ja sitten on tää Countrywide sisustusliike, missä on Riviera Masonia ja vaikka mitä muuta ihanaa. Niin siellä kannattaa pyörähtää. Se on kans aivan ihana miljö ja siellä on hevostilat ja kaikkea, niin tosi kiva tunnelma. Mutta tässä olisi nyt mun vinkit. Kertokaa ihmeessä tuohon alas teidän vinkit ja jaetaan tietoa kaikille muillekin, niin päästään tunnelmoimaan syksyä yhdessä. Ja ihanaa syksyä kaikille! Ja muistakaa tilata mun kanava ja painaa peukkua, jos tykkäsitte tästä videosta. Mä ajattelin, että mä voisin tehdä jouluna tämmöisen samantyylisen, koska jouluna on paljon, paljon muitakin, mitä en tässä maininnut. Mutta jes, nähdään seuraavalla videolla ja ihanaa päivää! Moikka! Siis mun jalat on niin tunnottomat. Help! Cheers! Ai mun jalat. Istun polvilleen tässä ja tää ei oo hyvä. Ai. Mut en mä voi olla näinkään. Apua. Nyt hetki lepottaa jalat.